No minulla Porin asenne on myönteinen ja tämmöinen rakentama ja hyvä. Minun mielestäni se maltillinen ja hyvä ja rakentava, että katsotaan niin kuin aikaa kuluu. No sanotaan tämä, että työllisyys ja talous pitää saada niin kuin kuntoon ja myös johtaminenkin. Meillä on uusi kulttuuri siinä, koska tuo organisaatio uudistuu. No mä sanoisin näin, että vaikka moni arvostelee sitä, Porin hyvä sijainti, satamakaupunki, ja sitten tämä koko ajan muodostunut koulutuskaupungiksi, tapahtumakaupungiksi. Ja tämä rakennetaan paljon nyt uutta asuntotuotantoa. No varmaan niin kuin kaikissa muissakin Suomen kaupungeissa, niin meidän pitää nimenomaan juuri tänä kautena niin tottua uuteen tehtäväkenttään, mikä kunnille on annettu. Elinvoiman kehittäminen, hyvinvoinnin edistäminen ja valmistautuminen sote- ja maakuntauudistukseen tekee tästä nelivuotiskaudesta, voi sanoa varmasti ennennäkemättömän tässä valtakunnassa. No, elinvoima kyllä ihan kaikissa kaupungissa muodostuu tietysti työllisyydestä, hyvistä yhteyksistä, koulutuksesta ja siitä hyvinvoinnista. Eli kyllä mä näen, että se elinvoiman teema nivoo yhteen kaikkea sitä hyvän asumisen, olemisen, yrittämisen teemoja, mitkä ihan kaikille on tärkeitä. Niin ne meillä Porissakin on ehdottoman tärkeitä. Jos sieltä joku pitää nostaa ylitse muiden, niin totta kai se on koulutus ja työllisyys. Kyllä nekin liittyy niihin elinvoima- ja hyvinvoinnin teemoihin, mutta jos sieltä haluaa porilaisittain sitten nostaa jotakin, niin kyllä se meidän voimavara on meidän ihmisissä, asukkaissa, työntekijöissä, yrityksissä ja se porilainen hulluus, se asenne, niin sieltä meidän on ponnistettava ja rohkeasti tuotava sitä jatkossakin esille. Meidän uusi brändilinja on muun muassa, että todella outo, ehdottoman uniikki. Ja se kuvaa sitä tekemistä, mikä täällä on. Ja ainoastaan sillä asenteella me pystytään ponnistamaan yhdessä tulevaisuuteen.